Terve, olen yksin täällä nyt. Joo. Mitäs täältä löytyy? Astoi tonne. Tämmönen kalalaatikko. Yksi. Kaksi. Kolme, neljä, viis, kuus. On täällä varmaan 8. Eiköhän näillä pärjää. Pääsee ajois nukkumaan. Ei saa. Joo. Mestari lähtee hakemaan savukketarpeita lisää. Mitä se kello on? Vaan se on 1:30. Tässä perkele 2 tuntia jo vierähtänyt. Yksi vajaapullo mennyt ainakin tällaista. Ja olisiko tää 3? Nyt maistetaan tällaista Karjalan 4-olutta. Export. Tää on ihan lantting ja ei oo muutakaan. No vettä ehkä tuli raanasta. Korka taas tossa ylös. Päivä pöhnät nääsi. En tiiä. Onks näis vittu laatueroja, kun tuntuu, että toi ei maistu enää kalalle. Kyllä se nyt maistuu ihan viinalle. Verki. 40 volt. Joo. Tällästä. Kiva istua tässä parvekkeella. Tai näihin kuviin taas. Täältä. Tähän. Joo. Missäs se kessunhakija viipyy? Kai se tonne suuntaan on lähtenyt kaupoille. Hieno on ilo. Lämmin. Täällä on varmaan 10 astetta. Mitähän olisi? Ulkona parvekkeella. Joo. Vittu, tää kotelo on kyllä niin perseestä, että... Näin. Mennään ottaa huikkaa, saatana. Vittu, tohkiin mä otan bot päälle. Tossa oli samanlainen pari kertaa kolautin, saatana. Joo, ei oo vielä naamaturvaksi. Toh jo kolautin. Siis tossa oli samanlainen, mutta... se pois. Katkas äsken videointi, mä ei se niin vaarallista. Juomaa on. Vittu joo, pikakenni tulee, saatana. Missä se savukkehakija viipyy? Kyllä. Avella Karjalaa. Export. Onks tästä jo 1,5 tuntia, kun se läks, mestari? Luulen, että tosta se tulee polkua pitkin. Polkua pitkin. Tosta lähtee polku tonne tielle. Onks tästä kilometri tonne Tonttilaa päin Joutjärvelle. Puiten taakka, ehkä ainakin kilometri matkaa. Näin. Kuka se sieltä hiipii? Joku vanhus sieltä lyllärtää. Selvin päin. Katso, onko se joku kassi kädessä? Oh.
Mestari sieltä tulee. Kaupasta. Syöpäkääryleitä ostettu ilmeisesti. Hello! Ottaako koville? Koita jaksaa. Tää on vähän alppimaastoa, niin. Kyllä. Ai ai. Joo, tällaista. Jatketaan.